siis Anniki Lampi ja sen jälkeen Tuttu Loma. Tässä vaiheessa juokset saavat nauttia näistä erittäin vaikuttavista Lapin kulttuuri- ja erämaamaisemista noitakulttuurin laakakeron ja pelakeron käytössä. Ja teidän reput te voitte tuoda, eli vähän tässä tämän juoksen ajaksi tässä sapetan kyytin tai kaaren oikealla puolella on valkoinen pakettiauto, niin siinä ovat viehättävät naiset teitä vastaansa, niin heitä voitte jättää kassina. Kuka on pyhällä ensimmäistä kertaa? Pyhäläiset, ensikertalaiset, mahtavaa! On teitä kuitenkin kourallinen tässä porukassa, ne jotka kehtas myöntää. No entä sitten, ketkä juoksee ensimmäistä kertaa tämmöistä maratonmatkaa? Mahtavaa ja annetaan hei aplodit teille! Ihan mieletöntä, että olette mukana. Ja ei muuta kuin tseppiä tuonne polulle. Kaikille lähtiöille tässä. Mielettömiä supermiehiä ja naisia kanssa. Puolimatkan puolta lähestyy. Tässä mä oon ollut aiemminkin. Siinähän se. Ei kai siinä.
Niin, tässä sitä könytään Kultakerron huipulle. Sieltä on vasta laskumaali. Sitten vaan lasketellaan maaliin. Seuraavaksi Markku Lauste on sieltä kaartamassa näin. Katsopaan tätä mieltä. Hän on tehnyt somea koko tämän 43 kilometriä kuvannut. Ja Markku on